Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Iida Hallikainen taas kirjoitteli. Annettu hieno tehtävä. Nyt täytyy kehua keskustalaisia. RKP:täkin on kehuttu ja kaikkia vihervasemmistoa. Kokoomusta ei ole kohosti vielä kehuttu, mutta vähän sillä lailla varovasti käsitelty. Mutta perussuomalaiset ovat olleet erityisen mielenkiinnon kohteena. Kaikki mahdolliset ongelmat. Ja jos perussuomalaiset ovat esimerkiksi saaneet sananvapauden pohjalla jonkinlaisen tuomion, ehkä eivät aina onnistuneet kaikissa sanakäänteissä ja on tullut sitten tuomio. Ja kuitenkin tämmöinen kansanryhmää vastaan kiihottaminen, niin se on todettu monta kertaa, että se on hyvin epämääräinen ja se sallii mitä erilaisimpia tuomioita. Mutta sananvapaus on myöskin sellainen asia, jota pitäisi kunnioittaa. Nämä on sellaisia asioita, joita sitten joudutaan pohtimaan. Mutta on tämä jotakin ihan mahdotonta. Nyt Antti Kaikkosesta on tehty, tai Iida Hallikainen teki tämmöisen oikein ylistysjutun. Näitä on nyt ollut näitä ylistysjuttuja tässä. Viimeksi oli Sanna Marinin ylistys, kun hän on avioeroon päätynyt. Ja varmaan jo sekin, ettei hän ole paljon kerennyt lapsensa kanssa olemaan ja kaikkea sellaista. En mä tiedä, mitä. Tämä on ihan tolkutonta. Ja että Sanna olisi maailman, mikä se olikaan, ulkomaillakin arvostettu. Höpö, höpö. Sanna on arvostettu tässä vihervasemmisto piireissä, ei yhtään missään muualla. Ei Sanna mitenkään ole arvostettu ulkomailla. Se on CNN:n ja tämän epädemokraattisen puolueen mainoskampanjaa, jolla häntä on mainostettu. Ja hänestä ei ole kerrottu siis näitä asioita, mistä siinä oli alun perin kysymys. Että hän pilkkasi puumereita ja hän oli tolkuttomassa kunnossa. Ja että vielä oli kysymys viikonlopusta, jolloin hänellä ei ollut sijaista. Niin näitä faktoja ei missään esitetty näissä, missä Sanna Maria ylistettiin. Mutta nyt on CNN:kin taas jo vähän toppuutellut ja tuli taas juttu tästä avioerosta. Ja lähinnä sitä käsiteltiin näissä vihervasemmistoon liittyvissä medioissa. Sitten tämä Antti Kaikkosen juttu. Eli nyt joka ikinen virhe tai mikä tahansa perussuomalaiset ovat tehneet, niin no heti joka jutussa Jussi Halla-ahosta, että hän on saanut tuomion kansanryhmää vastaan kiihottamista, joka ikisessä jutussa muistetaan aina se mainita ja Sebastian Tynkkysestä ja kaikkea sellaista. Nyt siis on tehty tämmöinen ylistysjuttu Antti Kaikkosesta. Ja ajatelkaas nyt, mistä tässä on kysymys. Minkälainen Antti Kaikkonen sitten on? Tuossa ei mitään ole puhuttu, eikä media puhunut tästä halaistua sanaa, että tammikuussa 2013 Helsingin käräjäoikeus tuomitsi Antti Kaikkosen 5 kuukauden ehdolliseen vankeusrangaistukseen luottamusaseman väärinkäytöstä. Kaikkonen ei valittanut tuomiosta. Siis luottamusaseman väärinkäytöstä ja ehdollista vankeutta. Niin onhan tämä nyt aika toisenlainen kuin jos käyttää sananvapautta vähän yli sen, mitä nyt sitten lainsäädäntö ja tuomioistuimet katsoo sopivaksi. Eli tämä on tämä nuorisosäätiön lahjusjuttu, jossa hän siis on ihan todistettavasti ollut tässä vaalirahakohussa mukana. Ja hän oli nuorisosäätiön hallituksen puheenjohtajana, oli ollut vuodesta 2003 ja jakanut vaalitukirahaa Kaikkoselle kunta-, eduskunta- ja europarlamenttivaaleissa, siis itselleen. Ja lisäksi on rahoittanut muun muassa Matti Vanhasen presidenttivaalikampanja. Ja silloin Kaikkonen jätti puheenjohtajan paikkansa vaalirahan kohun vuoksi ja jäi tämän jälkeen nuorison hallituksen jäseneksi. Eli hän
ei kuitenkaan luopunut siitä jäsenyydestä. Mutta siis ei ole kysymys siitä, että Antti Kaikkonen nyt olisi Suomen suurin roisto tai jotakin sellaista, vaan kysymys on siitä, että niin kuin tämä Iida Hallikainen on nyt tämmöinen hovikirjoittaja, nämä jutut on selvästi tilattu ja tässä ilmeisesti nuoleskellaan ja halutaan niin kuin ikään kuin keskustapuoluetta kiittää siitä, että se ei ole valmis lähtemään oikeistohallitukseen. Sitä tässä nyt niin kuin pedätään ja ikään kuin pohjustetaan, että keskustat tulisi jossakin vaiheessa, jos tulee sinipunahallitus tai jotain muuta. Mutta siis eihän tässä ole niin kuin tasapuolisuudesta tietoakaan. Ja mitä ihmeen uutisia nämä, että Antti Kaikkonen muuttaa toiseen asuntoon ja vähän toiselle paikkakunnalle, niin mitä ihmeen uutisarvoa silläkin on? Ja sillä tietysti on vähän enemmän uutisarvoa, että eihän asetu presidenttiehdokkaaksi, mutta sen jokainen ymmärtää, että monia muitakin syitä, mutta jos tulee tämmöinen, että hänellä on vankeustuomio, luottamusasema väärinkäytöstä, niin aika vaikea sitä nyt on ajatella henkilöä tällaisessa tilanteessa luottamustehtävään. Siis miten ihmeessä yleensä Antti Kaikkonen voi olla, että hän pääsi puolustusministeriksi ja että hän on ollut luottamustehtävissä, korkeissa tämmöisissä, puhumattakaan presidentin homma. Tämä vaan kertoo, ei sitä kannata sitä artikkelia oikeastaan lukea, se on niin pelkkää höpöä, se on niin kuin joku tämmöinen me naisten tämmöinen hössötysjuttu, juuri tyypillistä, miten muuten siellä epädemokraattisen puolueen CNN tekee vastaavia juttuja, että se on malli sieltä Iida Hallikainen varmaan ottanut. Mutta että mikä järki tässä koko hommassa on, kun nyt pitäisi sitten kohta tulla uusi puolustusministeri ja muutenkin niin meillä olisi varmasti paljon muutakin ja mielenkiintoisempaa aihetta kuin puhtia jotakin Antti Kaikkosta. Mutta tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja tämä media, se on selvästi, ainakin nämä tietyt toimittajat, niin heiltä selvästi tilataan juttuja ja tekevät yhteistyötä. Niin kuin tämä Lauri Nurmi sanoi, että nämä poliittiset toimittajat, tosin nämähän ei oikein poliittisia, nämä on tämmöisiä viihdetoimittajia, nämä nykyiset poliittiset toiminnat, ehkä Timo Haapalaa lukuun ottamatta. Lauri Nurmikin on itse mennyt jo ihan samaan viihdelinjalle ja ylistämään ja tätä vihervasemmistoa, että se on ollut ihan itsestään selvää ja läpinäkyvää. Mutta siis hän kertoi sen, että nämä toimittajat, niillä on hyvin läheiset suhteet näihin, joita he niin kuin ikään kuin dikkaa, kannattaa näitä poliitikkoja. Ja ne yhdessä suunnittelee kaikki jutut ja markkinointeja, kuvat ja kaikkia, että ne voi viettää näiden poliitikkojen kanssa vapaa-aikaa, käydä tanssimassa, golfaamassa, tekemässä ihan mitä vaan. Ja on puhuttu vihjetty siitä, että jollakin toimittajalla voi olla jopa suhde näihin poliitikkoihin. Tämmöinen läheisempi suhde, mutta se on nyt oma juttu sinänsä. Mutta ajatelkaa nyt, miten älytöntä tämä on ja miten epäreilua, että on tämmöisiä suosikkipolitiikkoja, tietyn poliittisen linjan omaavia, joista tehdään ikään kuin tämmöisiä mainosjuttuja, ei vaan ennen vaaleja, vaan vielä vaalien välissäkin. Ja eipä ole vaan yhtään tämmöistä positiivista juttua taida olla tehty perussuomalaista esimerkiksi. Ei kovin paljon nyt kokoomuksestakaan, eikä kristillisdemokraateistakaan. RKP:stä on itse asiassa koko ajan yritetään tietyllä lailla saada semmoista positiivista kuvaa. Ja vihervasemmisto jopa nyt on kauhea pohdinta, kaksi täysin melkein lailla tuntematonta kansanedustajaa ehdolla vihreiden puheenjohtajaksi, niin sitäkin nyt jauhetaan monen artikkelin voimin ja yritetään saada vihreille jonkinlaista nostetta. Mutta jos haluat minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin äläpä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, peukuta. Ja miettikää nyt tätä, että kuinka
epäoikeudenmukaisuus. Pitäisikö täällä olla oikeus ja kohtuus? Siis miten media käy tämmöistä vaalikampanjaa, että ei tarvitse maksaa mitään näistä jutuista, ja että kun ne ei ole tasapuolisia. Ja sama linjahan siellä Ylelläkin on. Eli kyllä tämä suomalainen järjestelmä, niin se on kieroutunut. Ja nyt olisi hyvä keksiä keinoja esimerkiksi tämän hallituskauden aikana ja hallitusohjelmaan jotain sellaista, mikä saisi aikaan tasapuolisuutta siellä mediassa. Mutta se ei ole helppo homma. Se olisi hyvin, hyvän ajatusriihen paikka. Miettikääpäs te. Kertokaa te, miten mediaa saataisiin, tätä valtamediaa, tasapuolisemmaksi. Tietysti ne on ne taloudelliset omistussuhteet ja ne, jotka siellä takana vaikuttaa, niin kyllähän ne on selvästi, jäljet vievät myöskin sylttytehtaaseen sinne Yhdysvaltoihin ja tämän Seijankin vaikutukseen. Vaikka se tuntuu meistä aika etäiseltä ja vaikealta, niin katsokaapas dokumentteja, miten Seija toimii, miten se joka puolella sotkeutuu politiikkaan. Ja juuri sehän oli se, milloin Donald Trump joutui sitten kaikkein mustimmalle listalle, kun hän uskalsi haastaa CIA:n ja myöskin FBI. Ja hän sanoi, että CIA on tämmöiset salaiset operaatiot, joilla sotkeudutaan toisten maisten sisäisiin asioihin, niin ne on lopetettava. Ja silloin hän sai koko median, myöskin Fox Newsin päällensä, ja kaikki oli sitä mieltä, että hän ei tule nyt enää kauan olemaan presidentti. Pitää muistaa, että lähes kaikki nämä presidentit ovat olleet joko suoraan kytköksissä CIA:hin tai suoraan tai epäsuorasti. Vanhempi Bushhan oli CIA:n johtaja, ja tämä Bill Clinton, Obama, he ovatkin myöskin CIA:n koulutusta saaneet ja niin edespäin. Eli taitaa olla ainoa tämä Donald Trump, joka ei CIA:n piiristä ja heidän hyväksymisellään ole noussut presidentiksi. Eli kyllähän siellä on jotain aivan pöyristyttävää koko tämä homma. Nythän on siis paljastunut, että CIA, niin että se on sotkeutunut näihin kaikkiin näihin Trumpin juttuihin, missä hänelle negatiivista ja myöskin, että Hunter Bidenin laptop, niin siellä 53 antoi tämmöistä CIA:n ja FBI:n entistä johtajaa lausunnon, että se on vain Moskovan tai siis Venäjän disinformaatiota. Ja siihen ei ollut mitään pohjaa, koska se kovalevy oli, ja varmasti siellä CIA:ssakin tiedetään, että se oli. Nythän odotetaan FBI:lta sen dokumentin julkaistamista, jossa on todettu, että FBI on todennut, että tämä Joe Biden ja Hunter Biden on syyllistyneet vieraan vallan lahjusten ottamiseen. No, katsotaan, tuleeko sieltä, ja eipä meidän mediakaan puhu tästä asiasta, taida juuri mitään puhua. Mutta mennään eteenpäin. Kiitos teille ja kaikkea hyvää. Hei hei!